Ja traktori saadaan liikkeelle. Ja tulee. Pientä ylämäkää. Ei oo paljon metriä enää. Vielä. Sekuntia nyt. Hyvä liike. Ja vielä jatkuu. Onko Matilla jarru päällä? No nyt lähti liikkeelle. Ja mitä kello kertoo tässä vaiheessa? 50 sekuntia. Mä laitan sen kellon käyntiin siitä. 10 sekuntia on aikaa aloittaa. Tuosta pitää alkaa, eli se pitää lähteä selvästi nousemaan. 10 sekuntia. Hyvin yksinkertaisuudessaan. Onks kysymyksiä? Nostetaan. Alas. Ja alas ja nostelee. Kuinka monta kertaa? Toiseen näyttäisi tulla 4 kappaletta ja 5 tulee ja paino sen kun lisääntyy. Ja vielä nousee. Vielä. Nousee! Kyllä nousee! 11. Oi, ja kyllä tässä väsyy kyllä kivenpyörittäjäkin. On siinä. Ja 6. Ja hyväksytty suoritus oli se. 7 oli. Ja 8 nousee. Ja toinen. Ja 3 mennään. 4. Ja 5. Sieltä lähti. Kevyyttä näyttää olevan ensimmäinen. Vasta entistä raskaampi. Ja nyt nousee. Ja Anniina 3. Yritä vaan käyttää jalkoja. Ja jaksaa noin. Se oli 6. Nosta. On jaloista kovasti. Se on 7. Oi. Lisääntyy ja paino tulee lähemmäs. 60 kiloa pyörähti siihen. Ja nyt nousee. Lähdetään pyörähtämään. Ja nousee. Kyllä tässä tulee tekemään. Ja yleisö kannustaa. Vielä tarvitaankin. Ja nousee. Kyllä. Noin. Ja 1 lähti. Kyllä jaksaa. Noin. Ja noin. 4 mennään. Matin ohjaa. Kyllä noin. Siinä oli 4. suoritus. Täällä jo kisailijat miettii, että 4 pitää rikkoa, että pyörii. Vastus lisääntyy. Ja 3. nosto. Noin. 4. ollaan Tuomaksen kanssa tasoissa. Ja noin. Ja nousee. Nouseeko vielä? Hengitys. Ja nousee. Ei kannata enää. On toinen jo, et sä Jounille. Noin mennään. Oi mikä vauhti. Ja sitten sähti maksaa.
Ja meno. Ja aika. Noin. Ahaa, sätkä ei riitäkään yksi. Otetaan vielä toinen. Ota kunnolla syli ja sitten vasta lähet. Oli semmonen 120 kilo ylipaino. Kyllä kulkee hyvin. Ja pienempi säkki lähtee 60, oliko se 64 kiloa ja se oli kevyttä. Ja sitten 82 kiloa. Ja kädet alle jo. Unohalaiselle. Kyllä. Viime vuoden mestari näyttää, että kuinka säkki kulkee. Hieno suoritus. Sitten on nopeasti ja nyt mennään. Ja tasapaino säilyy. Ja ensimmäinen säkki. Säkki syliin ja meno. Ja viimeinen säkki. 30 sekuntia kulunut. Ja sitten saadaan Anninen suoritus. Noin, ja sitten lähtee 60 kilon säkki. Ja vauhti on hurjaa. Noin näsähtää sinne. Äsken oli jo niin helppoa. Ja nyt lähteekö mukaan. Ja sylissä on säkki. 82 vai 4 kiloa, mutta yli 80 joka tapauksessa. Nyt on sylissä. Ja nyt kannustusta. Kyllä jaksetaan mennä loppuun asti. 200. Ja siinä voi Matti miettiä montako maitopurkkia se on. Se on yhtä monta. Ja sitten napataan ja kannustetaan. Ja lähteekö mukaan. No, oi tuota vauhdin hurmaa. Sinne nasahtaa ja siellä odottaa 120 kilon haaste. Eli kindermuna. Noin. Ei ihan lähde vielä. Ja Janne Tarvainen lähtee. Ja tuossa siinä 200 kiloa liikkuu kevyen näköisesti. Nyt näyttää oikein hyvältä, kyllä. Ja seuraava ei joku 20 kiloa painavampi. Kyllä se ei jaksaa ottaa, jos tuokin meni noin näppärästi. Hyvä ote vaan. Jouni ennätys maastavedossa on 280 kiloa, niin tuo ei tunnu missään. Kyllä, 120 kiloa maat kainaloa ja meno. Kyllä, vielä viimeiset metrit. Kyllä, menee. Nohoi! Pitää erilaista haasteita. Tässä on haasteita kuljettaa 200 kiloa tuonne toiseen päähän ja sinne se menee aika nätisti. Hyvin kulkee. Tämä on ensimmäinen väliaika ja sitten 100 kiloa painoa. Nyt oli hyvät ja ripeät otteet. Se on siinä. Aikaa riittää. 75 sekuntia oli kokonaisaikaa varattuna. Näyttää siltä, että meillä on 35 sekuntia vasta käytetty. 40 sekuntia vielä aikaa. Hyvin jaksaa. Nyt on otteet kohdalla. Aikaa piisaa hyvin. Riittää. Oi. Hyvin tulee ja vielä kenttä. Noho. Ja siitä lähtee 200 kiloa. Kaikki peli! Anna mennä! Hyvin kulkee. Loppuun asti. Noin. Ja 100 kilon säkki kainaloon. Noin sylissä on. Ja siinä
Hyvin tulee. Ensimmäinen etappi saavutettu noin. 15 sekuntia aikaa suorittaa tehtävä. Minuutti 10. 5 sekuntia. Nyt tulee kellossa. 25 sekuntia aikaa. Vauhti on kova. Siltä säkki matkaan. Kornet ristiin. Ja vauhti on kova. 100 kiloa oli kevyttä kauraa ja 120 odottaa siellä. Kauakka kuinka? Sekuntia, 4, 2, 4, 3 ja 4, lähes 4. Ja Sanna ja 45 kilo haaste. Ja nousee! Hienosti ja siitä! Ja nousee! Ohi, että hyvä satsaus. Noin ja sitten vielä ja lähtee. Ja hyväksytty suoritus. Yes. Kisa on jo ratkennut. Ylimääräinen suoritus. Ennätyspainoilla ja... Kyllä. Siinä se on. Onnistaa. Painot rinnalle ja suorille käsille. Kyllä. 75 kilo haaste. Ja siitä se nousee. Rinnalle ja suorille käsille. Ja noin. Nyt lähtee Jannen suoritus. Nouseeko rinnalle helposti ja siitä suorille käsille kansan kannustaessa. Ja näin kyllä! Siellä on! Yes! Ja Jounille kannustus. Sieltä se ote on kiinni. Painot rinnalle noin. Ja sieltä lähtee ylös ja suorilla käsillä helposti kyllä. Ettei tasapeli jää. Saadaan selkeä voitto tähän kisaan. Noin rinnalle. Ja nouseeko suorille käsille? Kannustamme ja noin, kyllä. Se on siinä.
voitto. Noin, ja Emmille pokaali. Ja vielä Raivo Tarvainen vei kakkostilan, 16,5 pistettä. Ja kilpailun voittaja, viimevuotisen kakkostilan kirkastaja Janne Lampinen. 23,5 pistettä. Aika selkeä voitto tänään. Petäjäiden vahvin ja Keuruun toisiksi vahvin mies.